Siis uhka vai mahdollisuus laittaa paljon valkosipulia jogurttikastikkeeseen? Siis toisaalta mahdollisuus, koska mä tykkään tästä mausta ihan sikana, mutta toisaalta uhka, koska mä vihaan sitä. Mä vihaan sitä makua, mikä siitä sit jää sille parin tunnin päästä, varsinkin jos sitä on paljon. Palaaks tää edes? Palaa. Ei pidä kyllä liian kuumalla näitä käristää, koska palanut purju maistuu aika pahalle. Ja äsken kun mä säädin tota kameraa, niin johan täällä kerkes purjot palaa. Siis mulla on kyllä viime aikoina ollut jotakin hirveätä hulinaa elämässä koko ajan. Mä en niinku jaksa enää vieraita. Siis ihana, että meillä on ollut tässä niinku viime aikoina vieraita, tai siis viime syksystä lähtien jo. Et ensin oli meidän äiti täällä ja sitten oli mun paras kaveri täällä. Ja sitten on ollut Sergion veli oli täällä välillä ja sitten täällä on ollut nyt Sergion äiti on täällä ja sitten sen veli on myöskin ollut täällä. Ja koko ajan tosi paljon ihmisiä ympärillä, mikä on toisaalta ihan jees. Musta on tosi kiva tavata sukulaisia ja kavereita, ystäviä ja kaikkea, mutta tota, nyt voisi niinku olla ihan silleen peace, please, ei mitään ylimääräistä, hetki rauhaa. Musta tuntuu, että mä olisin muutenkin kyllä ihan loman tarpeeksi. Tai siis silleen, että sitten kun on ollut hirveästi kaikkea ohjelmaa koko ajan ympärillä, niin ei niinku pääse toteuttamaan niitä kaikkia omia juttuja toisaalta, mitä haluaisi. Että nyt mulla on niinku hirveä tarve päästä niinku luomaan kaikkea jotenkin itse ja tehdä hirveästi kaikkea sellaisia juttuja. Esimerkiksi näitä videoita, siis musta on ihana tehdä näitä. Siis tosi kiva. Vaikka nämä on aika tämmöistä vähän räpellystä ja ei näistä niinku, ei näistä oikein tuu mitään silleen, että et ei nää ole erityisen viihdyttäviä, mutta mulla tulee niinku hirveän hyvä mieli siitä, että lämpeneekö tää nyt liikaa tässä. Siis, no voi perhana. Siis mulle tulee hirveän hyvä mieli siitä, että tota, mä saan jotain aikaiseksi. Ja se on ehkä tässä hommassa se pääpointti, mikä on tosi jees. Ai vitsi, siis mulla olisi ihan hirveä nälkä. Mut tota, mä vaan maistan näitä. En siis kehtaa vielä käydä syömään, koska se Sergio sanoi, että se tulee ihan kohta. Tosin se on nyt jo ottanut taksia puoli tuntia. Tuolla siis sataa ihan kaatamalla ja mun piti eka mennä hakemaan se töistä, mutta en lähde skootterilla kaatosateeseen, joten. Mut se sanoi, että se voi tulla taksille, että ei haittaa. Mut koska tuolla sataa, niin mä voin kertoa, että kaikki muutkin haluaa tulla taksilla, joten siinä voi mennä aika kauan vielä. Et saattaa olla, että alan syömään yksin. Paitsi, että onpas suolettomia. Noniin, ja vikat pihvit paistuu ja siis mulla meinaa mennä silmät kiinni kohta. Mulla olisi huomenna sitä paitsi aamuvuoro, mä en jaksaisi yhtään. Mulla on ollut nyt niin paljon iltavuoroja, että voi tehdä huomenna mun aika tiukkaa herätä. Siis, no vast 10, mut kun on aikaisemmin tarvinnut herätä vasta joskus 11 jälkeen, niin ei ole helppoa nyt. Joo, mä oon nyt ottanut 1,5 tuntia ja mulla oikeesti menee silmät kohta kiinni. Mä syttää aivan sairaasti. Mutta mä joudun sitten syömään yksin, ei kyllä haittaa yhtään, mulla on nyt ihan hirveä nälkä. Mä keitin myös vähän kvinoa, kun Sergio ei tykkää oikein riisistä. Mä tykkäsin mieluummin ehkä riisistä, mutta tota, on tääkin ihan hyvää. Kello on jo jotain 2:30. Ja mä en enää jaksa oikeesti odottaa, mutta nyt Sergio laittoi viesti, että hän oli lähtenyt kävelemään, kun ei jaksanut odottaa taksia. Ja se on niinku ihan kohta kotona. Joten en mä nyt tässä kerkeä nukahtaakaan, joten ihan sama, mä jätin valotkin tonne päälle vielä tonne keittiöön ja kaikkeen. Syökät sieltä sitten. Hello. Yeah, I can imagine. There's food for you. You ate? Yeah, I ate. And you wanna eat with me? No. The maximum point is 5 and the minimum is 0. So no lo puedo hacer, pero lo puedo ratear en español. No, I don't want. That's so hard. Lo hablo en español. La textura está muy buena, la que no está excelente, pero la salsa es espectacular y yo le daría un 6 de 5.
Oh, really? Thank you. I got maximum points. You're so professional person to rate my food. You always like whatever I do, you like that. Koska mä oon paras. Pitäisikö mä käydä nukkumaan? We should go sleep. I need to wake up so early. Joo. Musta tuntuu, että mä laitan puhelimen pois ja laitan silmät kiinni, joten öitä.